Ole hyvä, voit tulla. Istumaan. Sähän oot kuulemma ollut oikein reipas. No, joko olette lopettanut vaimonen hakkaamisen? Nyt kannattaisi olla rehellinen. Tässähän se olisi toppi, jota ei kasvaa ihmisenä. Mä kyllä olen yrittänyt olla rehellinen. Mutta hyvä! Oletteko tullut ajatteleeksi, että tuo teidän alkoholikäyttö vaan pahentaa tilannetta? No kai mä nyt sen tiedän. Tsotsos, olehan nyt ihan rauhallinen. Mä olen aivan rauhallinen. Sähän oot aggressiivinen. En mä oo mikään aggressiivinen. Kyllä sitä voi olla aggressiivinen verbaalisestikin, olet sitä tiennyt. Kuulkaa pölönen. En mä mikään pölönen oo. Mä oon lötjönen, Kyösti Lötjönen. No sama diagnoosi teillä kuitenkin on. Eli hoitaja varaa teille uuden ajan ja lääkitystä sitten joskus. Kyllä mä saan vittu mua vituttaa. Niinkö? Haluatteko, että kirjoitan teille diagnoosin vitutus? Kiitos.